Joo, moikkelis, moi vaan kaikille, minä olen Kuumeretku. Joo, mä tosiaan halusin tämmösen pikavideon tehdä. Mä ostin tällaisen Pokemon Hard Gold Editionin version. Ja siinä tuli mukana tällainen vitun Tamagotchi askelmittari. Tämmönen siellä Abra kikkailee. Ja mä ajattelin, että no vittu, jaksas tälleen koko ajan vemputtaa, kun kädellä on muutenkin tämmöistä liikettä tarpeeksi, niin miten me saatais tähän paljon paremmin näitä askelia? Muuta kuin kävelemällä, tietenkään, koska ihminenhän on laiska, niin pitää keksiä tapoja, miten kiertää nämä hommat. Niin tänään kokeillaan muutamaa erilaista toimenpidettä, jolla toivottavasti saadaan askelia mittariin. Ei muuta kuin ensimmäisen pariin. Katto tuuletin. Eli siis askelia on 6.19. Ja koska mä en halua tähän mitään ylimääräisiä teipijälkiä, niin mä teen tällaisen pienen paketin. Kas näin. Ja teipillä ympäri. Hui. Ja sitten teipataan se tuonne lapaan kiinni. No niin, siinä se meidän epäilyttävän näköinen paketti on lavassa kiinni. Ei muuta kuin pistää paska pyörimään. Toivottavasti se ei lennä tuolta pois. Se oli aika pölyinen toi lava yläosa. Toivottavasti teippi pysyy kiinni. Siellä se meidän Abra pyörii. Annetaan sinne hetki pyöriä ja katsotaan sitten, mikä on meininki. No niin. Paketti auki, miltä täällä näyttää. Eli ei oo kovin montaa askelta tullut. Eli aika turha. Moi Abra Parka. Nyt siitä tuli joku pultsarin safkaa kaatupaikalla. Mutta mitä tästä nyt opimme, niin tätä vekotinta et tolleen vaan voi huijata, eli kannattaa unohtaa kaikki mahdolliset levysoittimet, mikrot, pöytätuulettimet tai kattotuulettimet, sillä tämä paskeinen vaatii edestakaisin sitä liikettä. Eli suosittelen sujauttamaan tämän oman taskuun ja lähtemään ihan oikeasti kävelemään ja ekspaamaan pokemoneja tällä tavalla. Tai no tosiaan, että pistää sen koiraansa kiinni ja katsoo, onko se vipeltää menemään, tai vaikka laittaa oman muijansa pihalle ja laihtumaan tämän kanssa. Joo, tosiaan. Mä yritän nyt parantaa tätä mun flunssaa pois, nukkua kuumetta pois. Että mä saisin tehtyä ton maanantaille ton jakson. Toivon mukaan mä viikonloppuna pirteä ja parantunut. Tämä voi tehdä sen, että se tulee maanantaille. Mut jos mä oon vielä puolikuntoinen ja ääni on tämän tyylistä, niin voi olla, että mä lykkään sitä hieman muutamalla päivällä sitten eteenpäin. Mutta siis, todennäköisesti 19. päivä tätä kuuta uutta retkua YouTubessa. Tää oli vähän tämmönen lohdutusvideo, näette, että jätkä on täällä hengissä. Barely, mutta hengissä kuitenkin. Ei muuta kuin mä olin retku ja nähdään taas joskus. Voi Abra Parkaa. Nyt siitä tuli jonkun pultsarin ruokaa. Voi Abra Parkaa. Nyt siitä tuli jonkun pultsarin ruokaa roskapaikalla. Voi Abra Parkaa. Nyt siitä tuli jonkun pultsarin ruokaa Vittu tuo on hankala. Tulkaa ite tekee kuumeesta tässä saatana.